No niin, muodostetaan täällä taas kaktuspoi. Ennen kuin me aloitetaan video, tässä on tää normaali, mutta ennen kuin me aloitetaan video, niin mä sanon tän teille nytte, että on viimeisen viikon Half-Life-jakso. Ensi viikkona niin tulee lisää, sitten toisena viikkona tulee lisää tätä Half-Lifea. Tulee viikko täyteen, niin siitäkin vielä viikko. Niin siinä viikon, tän viikon viimeisenä päivänä ei tule mitään. Tulee, no jotain tulee, ehkä Minecraftia tänäänkin tulee, Minecraftia. Päästiin jo kolmanteen jaksoon, mutta sen jälkeen toisena viikkona tulee vasta silloin tulee vasta alkaa tulee Half-Lifea, koska se on nyt ihan tästä ajoista, tai no ei nyt siitä, vaan siitä, että mä en jaksa pelattamasta väkivaltaisia pelejä. Mä en oo pelannut GTAta, koska se on tylsä peli. Koska siinä menee silleen nyt moppi vähän siihen peliin, koska mä teen muuta kuin leikin jotain, että mä kuvaisin niinku oikeassa elämässä niinku mopoajelua. Ai. No niin, no palataan asiaan. Ja aletaan pelaamaan. No niin, nyt me jatketaan pelaamista. This is a gravity gun my father was talking about. You can call it the gravity field manipulator if you really want to. It's designed for handling hazardous materials, but we mainly use it for heavy lifting. Give it a try. Mä saatiin painovoima-ase. Ja mitä mennä tonne ylös? Jos ette tiedä Half-Life 1, niin otakaa Half-Life 1. Se on Steamista, koska Steam on tämän pelin tekijä. Ja tässä tää, koska siksi mä sanoin, että otakaa Half-Life 1, koska tää on siellä. Tää. Hemsuitti. Näitä me tarvitaan. Esim. Tähän. Tän jälkeen tulee ihan cheatillä pelata. Ei cheatillä, vaan cheateillä. Joku huijauskomennoilla. Oh my god, dog. Miksi sä oot valmiina täällä afkaat sä vai et? Älä jo... Et afkaa. Katon, että toimiiks tää. Jumalauta, mä pelästyn sua. Olisi halunnut, että se tulisi työntämään. Tää on dog. Tämmönen dog. Mitä? Sun iskä rakensi tän. No kiva. Haven't I, boy? Okay, dog, let's play catch with Gordon. Mm-mm. You use the gravity gun. Go ahead, dog. Throw. Oh, shit. Alex. Me. Noi! Pienestä. No koko laatikkojen hepassa. Täältä tulee ehkä kaksi Minecraft-jaksoa. No heitä vaan, dog. Oi perkele kusipää! Jumalauta! Mistä sä otat niinku sen? Ja suora! Hui!
sun menisi pahvi tonne. Sit vaan, vaan teleportailee tuota palaatikkoa koko ajan ja rikot sen itse. Mä en ollut ottamassa sitä kiinni, älä. Mä en ollut valmis vielä. Siinä. Oot vaan vahva. Aika söpöö. Kattokaa, mä cheataan. Se on mun. Ei perkele. En ole valmis vielä. When I told you dog liked to play fetch, I didn't tell you he'd be fetching, did I? Sininen on taivas, sinisen heijastaen. Sininen on dogi, äläkää heitä palloa. Throw something bigger. Heitä jotain paljon isompaa. No, mitä sä he... Heitä tuo vitun laatikko. Ei sitä. Se oli vitsi. Se oli vitsi, älä! Se oli sanomassa, että menee Ravenholmiin. No en mä aikonutkaan mennä sinne. Just ennakoitu, että tulee tippuu täältä. Oh, vähän lagas. Sulla Eli oli sanomassa, että tuli älkää minko jo Ravenholmiin. Tää se aluksi sanoi, että tää on Ravenholm. Miksi se vie mut Ravenholmiin ja... Tai yksi ei kertonut mitään, niin kuin, että me mentäis Ravenholmiin. Vähän kriipii, jättää itsensä elo ja jättää mut niinku tämmöseen kriipipaikkaan. Täälläkin on ollut kato skannereita. Jumalauta, se on tippunut tuolta. Tässä on tämmönen, kuten Amerikassakin. Vähän hieno, tai on ragdoll sitten, koska kaikki heiluvat. Niinku kaikki tää tietokone, kun se pystyy pistelemään ylös ja alas, niin se on ragda. Tai no ei oo, se on proppi, mutta vaan ihan pikkasen liikkuva. Mut kaikki ihminen, se on ragdoll. Se on ragdoll, se ei tarkoita lössöä. Emme mene Ravenholmiin, mutta se ei tarkoita oikeesti lössöä.
Mitä helvettiä? Ei tarkoita lössyä, se tarkoittaa niinku, että toi pelkkää kasaantunutta ruumista. Ammuin linnun. Ui saatana! Perkele! Tää on vaikee tää peli. Tai tässä kohtaa. Agan. Saa nämä pelastuneet lintuja. Tää on hyvä tää leikkuri, koska... Mä en pelaa sitä... En pelaa sitä... Black Mesa, enkä oo pelannut läpi sitä, se on sama kuin Half-Life 1, mut en pelaa sitä ennen kuin te kysytte, että haluatteko te sitä vai ette. Mä oikeesti en kysy teiltä, että mä en oikeesti tee sitä videoa ennen kuin te kysytte, että mistä pelistä, Half-Life 1 vai Black Mesasta. Molemmat on ihan samoja, mut vaan Black Mesassa on hienommat grafiikat. Mä arvan, että Black Mesa tulee voittamaan ton, koska... Kuka ei halua noobia grafiikkoja. Siinä on ihan joku pixel art. Älä lyö sitä tynnyriä tänne. Hyvä. Tarkko kato nääkin. Nyt on pakko pistää pois päältä tuolla. Olishan tääkin pitänyt arvata, että se tappaa mutkin. Jumalauta! Olen sanonut, että älä heitä sitä. Jaa, se kuoli tuohon. Fuck. Nyt se on pysähtynyt. Siniset on oivas, sinisen heijastaen. Mä tehdään semmonen juttu, että tässä tulee pitkä, koska tää on Half-Lifein viimeinen jakso. Joten tän on... Mä sanoin, että toinen jakso tulee olemaan pitkä, joten tää on se nyt se toinen jakso, ja tää on pitkä. Ja koska tää on pitkä, niin tää tulee olemaan 20 minuutin video. Vidis. Oi, se ei polttanut mua, vaikka mä hyppäsin ylis. Kattokaa, kuin hyvin toi on tehty toi, että toi hakkaa suoraan just noin kaikki. Ei kannata tehdä tälle ja sitten katsoa taakse. Yleensä Ravenholmissa, koska respawnaa zombi. Kuollut zombi, se respawnaa siis. Sitten tällä vaan tällä. Se syttyy. Toi on testi. Katsotaan, miten mä saan syttymätön. Ei tälleen, että pistä tontoon ja tolleen. Kyllä se voi olla välillä toimi, mutta sitten kannattaa eka pistää tää päälle ja sitten kumma. Jos ette tiedä, miten tänne pääsee, niin yötäkää tästä piipusta vaan. Mutta mistä täällä on nappi, niin kun toi sytyttää sitä? Ihan ekaksi, kun te olette Ravenholmissa, kannattaa mennä tänne, koska te pääsette hyvin helposti läpi tämän pelin. Tämän pelin, jolla te menette tänne ekaksi. Oh fuck. Oh jumalauta, mä pelästyin niin kovat, mä heitin tonkin. Jumalauta, mä pelästyin crappia. Headcrabit on pirulaisia, koska niitä löytyy joka paikasta. Jos te ette halua mennä kiipeen tuolta, niin menkää vaan tästä. Tää on ainoa tapa, miten sä pääset helpoiten tänne. Perkele. Ei sattunut kauheasti. Jos te ette halua mennä. Voitte mennä tuota portaita kautta, en mä päätä. Kannattaa, toi se on, tai no ei kaan. No ihan sama.
Meneekö mistä tai mistä, niin silti voitte ihan päättää, mistä te menette, niin silti tää toimii joka asia. Mutta se oli vaan kyse. Black Mesa on sairastava, siinä pitää tollain tappaa ne. Ja siinä on eri jutut, eri paikat kuin niissä siinä toisissa. Sä et menetä tuohon yhtä hopeeta. Se lataa, mutta se menettää jonkun verran sit, kun se menee melkein puolet täyteen. Mulle jäi 51, 61, 81, 91. Ai nyt se teki sen pois, on, että mulle jäi yksi hopea, mutta jos joku olisi vielä lyönyt, niin mä olisin kuollut. Ja tostakin olisi päässyt. Toi kannatti vetää, koska siinä on järkeä. Nyt toi ei ole enää sähkö siihen. Nyt ei kerran joku... Nyt... Se on pistooli! Tällainen tikku oikein tuonne. Ja miten te pääsette helpointen tapaa tonne, niin menkää täältä. Jöppäkää tän päälle ja... Menkää tästä kautta. Mist... Mistä tänne on tullut noita? Poison head crabeja. Täällä on helvetin nopee. Koska kattokaa, toi poison crab on. Kirja messisti tulossa. Siinäkin oli head crab, mutta se on poison head crab ääristävä. Välillä se tekee silleen, että se jättää joku 91. Tai joku yleisin tapa, mitä se jättää, niin tulee toi on, niin kuin, että se jättää HP:ta. Tai oli vaan on. Tuo oli onni. Lataa peli. Emme mene Ravenholmiin, tämä. Siniset on toivon, sinisen heijastajan. Pyrkyttö jälkeen mulla on enää kronootti ja pistooli. Mun on pokkupaidassa jälkeen pistoolilla. Mun panokset loppuu ihan hemmetin nopeasti. Miks tää on... Mä luulen, että on tilit. Mä olin silleen voi. Ei, mun takana ei ole ketään. Pörkule, täällä paljon näitä. Meidän on pakko vähän aikaa periä pistoolilla, koska se on ainoa hyvä ase, mitä voi käyttää. Pistooli on silleen mun mielestä niinku mun lemppari tässä pelissä. Se on niin tämmönen hieno. Kuinka kauan siinä kestää? Titi ohi perkele. Jumalauta! Kattaa mennä tuolle. Nyt tää tulee se konttauszombi tuohon alle. On kavala niitä, kattokaa. Yhdessä kohtaa siinä tuli se konttauszombi, onko se tässä? Ui maagikaa. Sä poliisi! Se sai mua veljeks. Ollaanko me tosiaan? Toi oli vitsi, että se sanoi mua veljeks. Ui jumalauke! Jumalikka rajaa tossa. Veti backflipin! Tuolla on sitten salapaikka, toi rikkoo ton tulleen. Täällä on hirveä kasa granuja tai tommosia räjähdystynnyreitä. Posauttakaa ne kaikki, se auttaa aina jokaisen. Tosta vielä se heikkrap. Hei, toi pois on heikkrap ja pum, liftas tonne ylös. Oh my god, me menisin liftiin.
lipsahtaa tuosta alaisin. Miten mä pääsin tää jumalauta, jos menee tuotten tiilien päälle, se heittää mut täys vauhtiin. Kattakaa, että mä menen tiilien päälle. Se kirjaimellisesti, niin heilottaa niin kova, että mä lennän tosta hemmettiin. Se on krapulassa. Kirjaimimisti, se onkin krapulassa. Tuossa on, ainoa tuossa oli tuo pikkuhomo. No joo, ärsyttäviä. Tää on leikkaus käynnissä. Otetaan vähän HP:ta, koska onks nää paikalla oleva vai onks nää ihan irtonaisia? Nää on ihan irtonaisia. Tää on näköjään tehty aika hurja kokeita, koska toi on ihan... Tää koittaa heittää sitten granaatti, sanoisin joo, koska... Yrität sä lyödä mua? Kyllä. Varokaa, ne voi boksata silleen, että siitä jää se alaosa. Niistä tulee niitä konttazombeja jää. Ja nyt tulee mun paskin. Nyt tulee se paskin kohta. Nyt on pakko pistää not target. Oikeesti on pakko. Koska kattokaa. Näitä tulee ihan hemmetisti. Tehdään haaste, että ei. Me ei pistellä not targettiin. Me annetaan olla ihan not targetin pois not target. Vaikka nää onkin näin konttamiehiä, niin annetaan olla not targetin. Pistää tämmösiä eteen, että me ei pääse tänne. Mä otin lisää näitä punuja tähän, punuja. Mä sanon näitä yleensä punuiksi. Vaikka... Mä en tee nyt näistä lähtee maaliaa. Pysyään maalat tää meidän koti tällä, voi juma. No toi meni vähän yllikierrokselle. Kuka enää? Oi perkele, löit maalissa. Jumakauta, täällä on headcrabeja. Ne pois. Mun punut loppuu aika nopeasti. Mulla on enää hirveen vähän taas punuja. Mä saan ruvelloveja tästä vähän. Panoksi ruvellovelille. Pystytkö se paskumaan? Ei, nyt tosta näkee ihan pikkasen läpi. Tarvii silmälasit, että tosta näkee kunnolla läpi. Musta tuntuu, että täällä on jotain vähän täällä sisällä. Ei näitten laatikoiden sillä vaan täällä takana siis. Menee tuolleen päällekkään. Vähän bugaa. No enkä. Tulee se pelastaja tappaa sen headcrabin. Tulee itekin siihen. Mä pelottaa niin perkeleesti, jos tää tulee nyt semmonen. Tää tulee kontta zombi ehkä. Miks täällä on haulikon punuja? Kattokaa. Nyt pitää olla varmuutta. Tulee tota pitkin, joten te tarvitte näitä. Pistäkää ne tuohon ehteen. Ai niin joo, jumalauta, ne voi tulla tuolta katosta! Mä en muistanut! Ne voi tulla tuolta katosta! Jumalauta! Joo! Mä annan teille punuja! Mä annan teille vaikka kuinka paljon punuja! Kuolkaa nytte! Perkele! Oh my god! Holy fuck, tuot kiipee lisää niitä. Jumalauta. Jumalauta! Älä perkele ole tosissaan. Miks tuolla on spavner noita? Tuo tuli lisää, kattokaa.
Oh my fucking god. Me lopetetaan tässä sitten. Tai no tässä. Kiitos kun katsoitte ja hyvää loppua. Siis kiitti tästä kattomisesta, koko Half-Life kattomisesta. Me jatketaan sitten toisilla viikoilla. Se olisi moi moi.